Tervetuloa Aurinko- ja Maa-minuuttiin. Edellisestä kerrasta onkin pitkä tovi. Viimeisin päivitys Auringon ja Maan toimintaan tällä kanavalla tapahtui 18. syyskuuta, joten puretaanko näin ensi alkuun hieman tapahtumia kuluneelta 3 kuukaudelta. Jos katsomme Auringon toimintaa tilastojen valossa, niin kuluva aurinkosykli on edennyt lähes odotetusti. Ennusteiden mukaan se arvioitiin olevan edellistä sykliä hieman heikompi. Tällä hetkellä aktiivisuus on marginaalisesti edellistä sykliä suurempi. Sitten syyskuun lopun olemme nähneet hieman yli 20 M-luokan purkausta, mutta vain yhden voimakkaimman eli X-luokan purkauksen. Geomagneettisia myrskyjä on havaittu tasaisin väliajoin, mutta yksikään niistä ei ole vielä yltänyt sille tasolle, joka on enemmän kuin todennäköistä tulevan 3 vuoden aikana. Maan kuori on pysynyt aktiivisena, tuottaen 5 yli 7 magnitudin järjestystä sekä muutamia hieman heikompia, mutta sitäkin vahingollisempia sitten syyskuun lopun. Yksi pahimmista oli Indonesiassa, läntisessä Jaavassa, tapahtunut 5,6 magnitudin järjestys, jonka uhriluku nousi satoihin ihmisiin. Aktiivisin jakso sijoittui marraskuun 2. viikolle, jolloin koettiin jopa 3 yli 7 magnitudin järjestystä vain 3 vuorokauden sisällä. Mielenkiintoista meidän kannaltamme on, että juuri kyseisenä ajankohtana auringon napamagnetiikan voimakkuus koki syklisen huippunsa, ja ajallisesti tällä on yhteys maapallolla koettaviin voimakkaimpiin järjestyksiin. Harmittavaa kyllä, aurinkodataa ylläpitävällä Wilcoxin observatoriolla on sattunut olemaan yli kuukauden tauko havainnoissa lähestyttäessä kriittistä huippua. Välillä tekniikka temppuilee, eikö vain? Mutta onneksi marraskuun alkupuolelta löytyy havaintoja. Sen datan perusteella voimme todeta, että auringon eteläisellä magneettikentällä on todella kova kiire aloittaa aurinkosyklin maksimi, sillä harvoin näkee näin aikaisessa vaiheessa sen ylittävän Origoa. Siis menoa ja meininkiä luvassa todennäköisesti piankin. Tällä hetkellä tähtemme on selvästikin muistamassa meitä joululahjalla, sillä itäiseltä rajapinnalta on lähestymässä suuri aurinkopilkkukeskittymä, joka saavuttaa maasuuntaisuuden tulevina pyhinä. Joudumme tarkkailemaan pilkkuryhmien kehitystä, sillä näin laaja alue omaa huiman potentiaalin suuriinkin näytöksiin. Mikäli teitä kiinnostaa, miten maanjäristyksiä voi ennustaa, niin tiede on edellisten vuosien aikana tehnyt valtaisia harppauksia, sitten USGS:n lausahduksen, maanjäristyksiä ei voi ennustaa. Uusi tammikuussa julkaistava tutkimus syventyy aina magneettisista anomalioista pintalämpötilaan ja säteilyyn seuratessa ennustusta helpottavia ilmiöitä. Tämä on yksi niistä muutamasta sadasta uudesta tutkimuksesta, joka uskaltaa viedä tiedettä eteenpäin. Lukusuositus. Vielä kylmähkö uutinen idästä. Oimiakonissa on 12. joulukuuta mitattu kylmin joulukuinen lämpötila sitten vuoden 1984. Huikeat 61 astetta pakkasta. Kyseinen lukema oli myös toiseksi kylmin joulukuinen koko Venäjän alueella sitten samaisen vuoden. Iloa päivään ja seuraavaan kertaan.